Ässien Rob Heisi tarjosi toisessa erässä ihailtavaa kaikille jääkiekon ystäville. Heisin 5-1 osuma symboloi myös illan tapahtumia. Ässät onnistui kaikessa, Blues ei missään. Näin pisteet Poriin maalein 5-1. And I've practiced since I was a little kid picking up the puck and fooling around like that, but like I said, it's something I only try once in a while in the game, and fortunate enough to work tonight.